Moikka, mä oon Sami Juutinen, saliääniteknikko. Työskentelen Helsingin kaupungilla Malmitalossa äänimestarina, eli konserttisalin ääniteknikkona. Työkuvaan kuuluu täällä Malmitalon äänentoistolaitteistojen ylläpitäminen ja kehittäminen, ja lisäksi erilaisten tapahtumien ja konserttien äänitekninen suunnittelu ja toteutus. Mä oon ikään kuin talon seppä, joka ottaa vastaan vierailevat miksaajat bändeineen ja toimii järjestelmäasiantuntijana. Tai sitten vastaavasti miksaan itse bändit, jos jostain syystä ei kuule omaa ääniteknikkoa mukana. Ja mä kiinnostuin tästä alasta lukioaikoina bänditoiminnan ja teatteriharrastuksen kautta. Päädyin tosiaan yhteen tilaan tuolla Kajaanissa tekniikan vastaavaksi ja sitten siellä pääsi myöskin miksaamaan bändejä. Sitten mä hain opiskelemaan musiikkiteknologiaa Pop Jazz -konservatoriolle Helsinkiin, josta valmistumisen jälkeen hain avointa äänimestarin paikkaa täältä Malmitalosta, johon minut sitten valittiin. Tämän työn lisäksi mä keikkailen freelancerina muun muassa Helsinki Kotonu Ensemblen Brymirin ja Maija Vilkkumaan miksaajana. Tässä työssä on monenlaisia työpäiviä, mutta tämmöinen esimerkki vaikka siitä, että kun illalla on keikka, niin mä tuun joskus iltapäivällä töihin, luen sähköpostit siinä ja sitten katson illan keikkaa varten, jos bändi on lähettänyt tämmöisen teknisen riderin, jossa selviää niin kuin bändin asettautuminen lavalle ja sitten kanavalista, mitä niin kuin mikrofoneja tarvitaan. Ja vastaavasti, jos tämmöistä rideria ei ole bändillä, niin sitten mä luon tämän kanavalistan tavallaan parhaan näkemykseni mukaan, että mitä tarvitaan. Ja tämän homman jälkeen niin mä tuun tähän saliin työskentelemään. Laitan tuonne lavalle ensin monitorit sen mukaan, miten bändi asettautuu lavalle. Ja sitten valmistelemaan tämän miksauspöytää, mikä on niinku yksi tärkeimmistä työkaluista tässä ammatissa. Ja sitten teen niin sanotun systeemi-checkin, eli kuuntelen vähän musiikkia tuossa, että ääni kulkee ja tsekkaan monitorista kuuluu äänet ja mahdollisesti asettelen vielä semmoista etufillit tuohon lavalle, että eturivissäkin ääni kuuluu selkeästi. Ja tämän jälkeen, kun bändi saapuu paikalle, niin autan bändiin roudaamaan, antaa bändin pystyttää soittokamansa lavalle ja sitten mä mikittelen ja kytken kaikki silleen, että saadaan tähän järjestelmään kiinni. Ja tämän jälkeen tehdään soundcheckia, joka se tarkoittaa, että tsekataan jokainen erillinen kanava, että kaikki toimii varmasti ja varmistetaan, että bändille monitorointi on sitten mieleinen. Sitten päästetään bändin valmistautumaan keikkaan ja hengähdetään itsekin. Illan keikan jälkeen sitten puretaan kamat takaisin niille kuuluviin paikkoihin ja laitetaan valot kiinni ja ovet säppiin. Tarvitaan kommunikointikykyä, selkeätä kommunikointikykyä. Ja että niin kuin pidetään työkaverit ja muut ihmiset sillä ajantasalla, että missä mennään. Ja sitten niin kuin ei lähdetä liikaa arvostelemaan jotain taiteellista sisältöä, vaan niin kuin pyritään omalla outputilla tai inputilla niin kuin vahvistamaan sitä